Eltsu, hei. Eltsu, älä juosta tästä. Elli, videokuva. Mulla on se videokuva. Miksi sukeltaa vaan? Vittu. Mitä? No niin. Tässä kannat. Elli! Sitten tuo niitä ihan sairaan kauan. Voit mun päälle heitä sitä vettä. Sä näyt... Joo, tää kyllä hallitsee, kato. Aina ollut kova sukeltaa. Monet pelkää vaan vettä. Tuo niinku Ellihan vetää sinne kun... Joo, se on ihan pimeätä veden kanssa. Ei tässä on mitään röitä. Kyllä kelpaa. Mä otan Ellistä videokuvaa. Mä en tiedä miten hyvä tää on. No. Ensimmäinen koira, että mä näen sukeltaa. Taiteilija. Kyllä se sinne sukeltaa. Onko se aika kokki?